Kyllä tuossa alussa jännitti. En mä ole ikinä ennen perustanut firmaa. 13 vuotta mä oon asuntoja myynyt, mutta 5-6 vuotta ollut semmoinen driimi omasta yrityksestä. Sitten onneksi on tuttava, joka on yrittäjä, niin hän neuvoo, että meet tonne uusyrityskeskukseen. Sieltä saat apua. No me ollaan oltu samassa työpaikassa monta vuotta ja me ollaan haaveiltu Katin kanssa varsinkin alkuun, että olisi tosi makeata, jos pystyisi perustamaan oman yrityksen, mutta ei me uskallettu. Me ajateltiin, kun me ei osata paperihommia, eikä oikein muutenkaan, että mitä siihen alkuun vaaditaan. Kati, heippa! Me ollaan tyttöjen kanssa perustamassa uutta hoitoalan yritystä. Teiltä saa kuulemma apua yrittämisen alkuun. No oikeastaan heti tämän yhteydenoton jälkeen uusyrityskeskukseen, niin asiat lähti ihan mukavasti rullaamaan. Terve! Terve! Kiva, kun pääsette kaikki tulemaan. Rami. Kiitoksia. Tervetuloa. Kiitoksia. Uusyrityskeskustoiminta on maksutonta palvelua asiakkaille ja tietysti täysin luottamuksellista. Meidän tarkoituksenamme on tehdä prosessi, jossa me katsomme yhdessä asiakkaan kanssa, että hänen liikeideansa on täysin kirkas ja siitä on sitten johdettu liiketoimintasuunnitelma. Ja edelleen tämä sama asia on esitetty numerojen valossa budjettina ja sitten myöskin rahoitettuna. Tämän lisäksi meillä on käytettävissä ja tarjottavissa meidän kattava asiantuntijaverkosto, joka lähtee aina tuolta työvoimahallinnosta, TE-keskukseen, Finnveraan ja myöskin tilitoimistoihin ja tilintarkastajapalveluihin. Hei, sinä olet varmaan Tom Haaga. Kyllä olen. Tuija Brunders Finnvera. Niin, sinä olet perustamassa ensimmäistä yritystäsi. Kyllä. Finnvera tarjoaa rahoituspalveluja yritystoiminnan käynnistämiseen ja kehittämiseen yhteistyössä seudullisten yrityspalvelujen ja muiden rahoittajien kanssa. Tervetuloa tänne työ- ja elinkeinotoimistoon. Teillä on ilmeisesti tarkoitus jättää starttirahahakemus. Kyllä. Aloittavalla yrittäjällä on mahdollisuus saada starttirahaa yritystoiminnan aloitukseen työ- ja elinkeinotoimistosta. Uusyrityskeskukseen on helppo poiketa ja sieltä avautuu monia yritystoimintaan helpottavia ovia. Hei! Morjes! No niin, Hei! Janne Pitkäkangas. Olemme konsultoiva tilitoimisto ja aloittavalle yrittäjälle pystymme antaa ohjausta ja neuvontaa liiketoimintaan. Okei. Yrittäjäksi aikovalle katsomme heti, että hän saa oikeanlaista palvelua, kun tulee ovesta sisään. Hoidamme hänelle henkilökohtaisen kirjanpitäjän, joka sitten huolehtii, että kaikki taloushallinnon ja verotukseen liittyvät asiat ovat kunnossa. Hei! Kuinka teidän hommat on edennyt? Joo, vielä pari asiaa hoidettavana, niin päästään hoivaamaan ihmisiä. Eikö sinun kiinteistön välityksesi avaa kohta ovensa? Kyllä, ihan lähiaikoina. Tämä on vanha slogani, mutta I have a dream. Se on nyt totta. Mulla on oma firma, missä me voidaan toimia mun tavalla. Kuulostaa ehkä itsekkäältä, mutta mun mielestä oli jo aika kokeilla tätä. Maaliskuussa mä täytän 50. Tom Haaga Remax, kuinka voin auttaa? Kaikki luvat saatiin kumminkin sitten ajoissa ja päästiin aloittamaan toiminta ihan ajallaan ja päästiin sitten ottamaan vastaan asiakkaita. Hei, olen Kati Aitokotihoidosta. Hei, tervetuloa. Mikäli sinulla on liikeidea, tule Uusyrityskeskukseen
Uusituskeskus auttaa alkuun.